Kysyt noilta oikealta ammattimiehiltä. Joo, kato niitä silloin väännettiin sen kokoisia ja sen kokoisia. Ne ei ollut helppoja. Nyt on kontsan puolen päällä. Aiottakaa joku rengasmiestä. Mikä? Että mikä meillä on tänään homman nimi? Pohjola-ralli. Pohjola-ralli. Ainakin kun sää olosuhteita kattoo, niin ei kauaksi Pohjola-ralli. Kesätyöntekijä. Piti ottaa ostokuski, kun... Joo, piti ottaa ostokuski, kun Juhis lähti vähän lomaileen. Niin, niin mitä meillä on tänään niinku homman nimi? Tämmöset tota... Mitenköhän sen sanois? Paikallisten endurance-kisat periaatteessa. Mm. Aivan. Tämmönen kiva pieni... Talvipäivän viettopäivä. Noniin, aivan. Talvipäivän viettopäivä. Joo, semmonen. Mikä teidän auto on? Ei voi paljastaa. Ei voi paljastaa vielä? Ei. Tänään Oskun kanssa lanseeraa tässä kohtaa. Ai ja, niin joo, niitä lanseeraatte sen yhdessä, okei. Okay. Mulla ja Miikalla on tommonen ylikyljen Nissan Sunny. Mihkä itse asiassa juuri laitetaan rengasta alle. Renkaat meillä hoiti tohon autoon nestekankaan päin. No joo, ja kiitos. Mm. Niillä me myös ajetaan ensi viikonloppuna täällä Winterhamissa. Niin. Niin tää on, kun mehän ajetaan ensi viikonloppuna. Jos noista renkaista on mitä jäljellä. Onhan niistä. Tuli hyvä Lappi Aissit. On hyvä. On viimeisen päällä. On hyvä. Ja näyttää ihan menevän päällekin. Joo. Onko tästä päivästä nyt jotain kerrottavaa vielä? Tää päivä kertoo itse itsestä. Missä Osku on? Herätin sen tässä. Eli Mahukan kautta. Tehtiin eilen jotain Kilipurin keteen. Niin joo, kerros nyt vaikka siitäkin. Oksennettiin johtosarja pihalle sieltä. Se meni tohon yhdelle kans paikalliselle tekijämiehelle. Niin se parsii sen johtosarjan sen näköiseksi, että se näyttää johtosarjalta ja sitten, että siihen pysyisi liittimet kiinni, mikä olisi niin kuin johtosarjan ajatus. Mä käyn nyt teletään päivää nimeltä lauantai. Mä käyn maanantaina, kun mulla on vapaa päivä, niin mä käyn vielä etsimässä oikeet KK-laakerit tähän. En tiedä, onko se jo tullut tai kohtaa jossain videossa, että mä aloin kasaan tätä satanavasta. No onko sulla jotain ihan niinku näytettävää? Mulla on ihan konkreettistakin tässä itse. Mulla on ihan konkreettistakin. Joo, täällä on kampi kiinni ja uudet laakerit siellä. Ja... Joo, jo keskeytyi se homma, kun tuli väärät KK-laakerit. Mutta tää on vähän tämmönen sekasikin jo moottori, niin ei oikein tiedetty sitten, että mitkä laakerit ne olisi. Mä käyn maanantaina hakemassa oikeet ja sitten mä varmaan haen harpin kannenpultit ja sitten varmaan ensi viikonloppuna, mikäli nyt endurance hommista keritään, niin koittaa pistää toi nippuun ja antaa sen sitten olla jossakin. Niin. On aina sinne jotain muuta mielenkiintoista. En tiedä. Me voidaan sitä, jos vähän jaksaa, niin me voidaan kertoa, mikä oli syy tähän meidän endurance-auton vaihdokseen vielä tähän. Meidänhän piti sillä Mersulla. Niin, no joo, se mikä on näkynyt varmaan. Se itse asiassa on näkynyt viime videossa, niin. Jos me saadaan jotenkin tähän se syykin, minkä takia, niin laitetaan ehdottomasti se. Voiko niinku sanoa, että te saitte Antilakin vaparivehkeeseen? No siis sillähän se oli. Se vaan, että kun se oli Antilakin siitä huoneesta, että se ei sinut pois päältä ja se sammui sille. Teillä jäi se nappi laittamatta siihen, mistä laitetaan. Juu, Antilakin nappi jäi, se jäi tehtaalle. Niin, muuten se olisi ollut hyvä systeemi, mutta... Joo. Hautautui se juttu sitten tämän myötä ja sitten me haettiin tommonen, mutta se... Mua vähän polttelis jo. Näytetään kohta. Mulla kädet tärisee joku. Älä tärisee käsiä, näyttää tyhmältä. Kun mä tota meidän autoa katon, niin mä vaan mietin. Että kuka tulee toiseksi. Miltä erällä tuntuu katsoa voittaja-autoa? Tossa noin kun se on. Ihan hyvä, hän ensi viikonlopun voittaja ja tämän viikonlopun kakkonen. Ai jaha. Kyllä tämä on peli. Tällä toden totta syötetään ihan tuulispäänä. Siitä uudet Lappi-aissit allenne. Kyllä kaikki jää.
Kaikki jää. Kaikki, mä kysyn, ei, mä kaikki, kysyn. Kaikki, jotka ei voita, niin kaikki jää. Mä kysyn, kun mä katon tota autoa, että kuka tulee toiseksi. Se selviää. Okei. Pojat väänsi sitten vääräjaollisille vänteille näin kumman. Joo. Niin kuin semmoset, mitkä tarjottiin. Mä tarjosin tosta noin, mitkä oli siihen alun perinkin suunniteltu tähän näin, mutta nehän oli alun perin vanteet väärällä jaolla. Onneksi ei mitattu sit. Mistähän me saadaan vanteet? Tarvittaisiin 4 kappaletta, 4 kertaa 114 kolmen ja olisia 15 sia vanteita. No siellähän on. Missä? Hallissa. Missä? Siinä ito rengaskoneen vieressä. 15-set. Mitä me 15-sillä tehdään? Nissani. Ei, kele, oota. Arvaa, oliko 4 kertaa... Nähäs, sitten soitettiin vannekauppaan jo. Oi. Kele. Piti täs vielä näin käydä. No niin, täs piti käydä. Täytyy ihan soittaa Juhikselle, että mitähän meidän pääs mahtoi liikkua, kun me haettiin noin vanteet. Halo. Ikävä häiritä sun lomaa, mutta mitähän meillä mahtoi liikkua pääs, kun tota haettiin noin peltivanteet, kun tuo... Nää japanilaisethan on, tai siis Nissanit yleensä, niin 114,3 jaolla. Onko noin? On, todettiin, kun väännettiin noin kaikki päälle ja Kalliomäki alkoi sovittelee niitä tonne navalle, niin nää on aivan väärällä jaolla. Jaa, mistähän vanteet kuulen nyt täällä? Ei olisi kuin 49 minuuttia aikaa löytää vanteet. Tää ostokuskilla palkka juoksee ja jonkun verran jalka vipattaa, että täytyis päästä ajaa ja tää meni näin. Nyt tarvitaan. Mä vittu, teet kaapolaiset ja sahat keskiön irti vanteista ja spinaakkiin. Mä voin olla tämmönen kenttikulla. Saarella sait mut epäileen itteeni. Meillähän on tässä vanteet. 15-set 4 kertaa 114,3. Missä? Niin 5 kertaa, mutta kun tarvitaan 4-pulttiset. 4 kertaa! Oota, onko ihan vaan heittää? Päivä. Ei muuten ollu ihan vaan heittää kiinni, kun nää on Oskari jää väärällä jaolla. Nää on sama jako varmaan kuin näissä. Se on ihan hieno homma se. Nää on 114 ja tässä on satkun jako. Näin. Ja Nissaneissa on 114,3 jako. Yleensä, mutta tässä on 100. Mikä on sekasikin ja tämä nyt on? Eikö ollu 100 kun mittasin? No tarvitaan nyt 4 kertaa 100 jaolla. Kyllä. Tässä on 100 jako. Ja noi on Nissanin vanteet. Meillä ei ole käynyt mitään väärää siinä, kun me tilattiin Nissanin vanteet, saatiin Nissanin vanteet. Mutta me on nostettu auto väärillä navoilla. Voi Several months later. Mutta voidaanko nyt käydä läpi, mitä tässä kävi? No ei tuo vanteita. Niin. Noin lähtee nyt kesärenkaalla päästelee jääradalle. Eteen saatiin vaan mummon vanhat nastat. Eikö ne taitaa olla kyllä rippamuorin vanhat noin, mutta... Ne on vielä vanhemmat noin kuin noin meidän. Eikö, noin on niitä samoja? Ja takana kesärenkaat. Mutta tää vetää kierrästä. Mutta on semmoset vetokuskikin nyt. Me ei olla vielä lanseerattu tuota meidän veheet. Mä sanon, että odotetaan sua, niin me lanseerataan se yhdessä. Onko sen aika nyt? Oisko sen aika? Tähän sitten Joni oikein semmonen. Mutta siis... Terve! No noin mersut, kun ennen vittu peli tässä tämmöseskään hommas. Se on aina hakee pehmarin. Voiko sä nyt kertoa tästä teidän E30? E30. Pehmari. 4 rengasta, 2 ovea. Millä moottorilla? Niin tuohon 800 kuutio, mutta mikä moottori se on salaisuus? Sitä ei kerrota kelle. Ai jaha. Vähän meinaa raju vehe tämä. Aika spekki. Pyöräytä meidät jäälle. No niin. Nyt päästiin vihdoin. Meillä tuli se rengasongelma. Meidän piti vaihtaa tota
rengas ja se rengas mikä me vaihdettiin niin ei pitänyt ilmaa ja se lähti kokonaan Vanteelta, niin meidän piti tässä jäällä vaihtaa vielä vararengas, mikä ei ole nastarengas. Et meillä on tällä hetkellä yksi, meillä on ainoastaan yksi nastarengas tällä hetkellä ja saatiin lähtöruutu rangasta, sen takia lähdettiin. Jaa, Osko jäi. Täällähän ei näe mitään. Eka on penkas. Hirveä kaula. Yksi kierros. Mikä herätys siitä. Oho. Otetaan tosta seuraava päänahka. On tää kuuma. Nyt on. Mikähän se on? Päästä. Mä katson, toi menee ulos. Joo. Tehtiin switchbacki. Tilanteet.
lähteekö ilman kaistaa? Lähtee. Kato, kun lähtee. Kato, lähtee. Oi. Alkaa olemaan liukas. No alkaa olemaan, joo. Sehän se menee se kaapa. Se on tossa ihan meidän luukus. Se on luukus kiinni. Mä annan sille tila. Moro! Vähän naarasta! Moro! Tuo kulkee ihan äänettä. No kato nyt! No niin, nyt on kuskit vaihtunut. 5, 4, 3, 2, 1, aja. Hän hyvä tuntuma aluksi. Joo. Ei ole heti penkkas. Joo. Takapiikki vase. Jatkuu. Oikee. 3. Vasen 6. 30. Takapiikki oikee. Tuu kakkoslavaa. Joo. Mito, onko vaikee lähteä? Niin on. Sä löydät sen kyllä. Noin, sieltä. Lähetikö se kolmasta ollenkaan? Noilla suorilla. Joo. Jättää tämmösis. Takapiikki vasen. Menee aika itsekseen. Noin. Ja sitten anna pyöriä vaan. Lähti vaihde päältä. Anna pyöriä vaan. Vähän käsiä ratit. Joo. Se on ihan hyvä. Oivaa vasenta kirraa lopussa. Heti perään takapiikki oikee. Kiristyy. Tää oli liukas. Nyt on vauhtia. Ota pieni käymää ja sitten kaasulle. Noin. Tää oli liukas. Aika huonosti. Pirun pitkä vasen, tiukka. Lopussa aukee. Anna, koita pysyä pirolla. Rauhallinen kiihdytys tähän. 100. Oikee. 4. Nyt on hätä! Ei noin paljon! Se oli jääpalikka, minkä päälle sä ajoit siihen. Sieltä tulee... Pakko päästä, ettei vaan saadaan peikkaa. Ja yrittää vielä muskeen. Mene sitten! Hai! Älä spinnaa. Veto päälle! No ja sitten otat kaulaan tohon relaan. Tää. Joo, anna mennä vaan. Mä siihen penkkaan pysähtyy. Noi, anna mennä vaan. 18 kierros. Ei mitenkään. Mä olin kaasupohjassa koko ajan. Ei mitenkään. Anna mennä vaan. Luota siihen oikeeseen etupäähän. Mä pystyn. Tässä on ihan hyvin pitoa. Joo. Tasakohtaa. Kato, kun se lähtee tästä näin. Tuut tällä näin ja sitten vähän käispällä avitat sitä. Noin ja katko tällä. Noin. Mennäänkö me varikolle? Varikolle, juu. Noni. Varikolle.
vai menee ihan kenen? Joo joo. Tuliko lomet sisään? Ei. Yllättävän hyvä pito tuo on. Kun alkaa tuntua liian hyvältä, niin pitää ottaa vähän pois. Nyt me luotetaan tohon. Käänny nyt. Joo joo. Pitää. Mä en käsitä. Pekkaa liikaa. Se pysähtyy siihen. No, No, mun ja Oskun osalta niin. Päästiin mennyt 20 kierrosta. Osku ajo sen täyden puoli tuntia ja mä ajoin muutaman kierroksen. Ja sitten mä vähän kattelin, että se pemari lämpiää vähän. Mutta en mä sitä ei viittinyt välittää, kun mä ajattelin, että mikä vanhan tappaisi. Ja
päästelin siinä kolme kierrosta ja lämmöt oli 140. Sitten lykkäsi höyryt tupaan, niin totesin, että täällä ei muuten näe enää mitään. En mä muuten olisin lopettanut, mutta kun siellä ei nähnyt mitään. Sieltä nyt varmaan kansi vahvi meni ehkä, mutta katsotaan sitä sitten. Mulla ja meidän ostokuskilla Miikalla, niin meillä meni ihan hyvin. Saatiinkohan me 40 kierrosta ajettua. Joo. Joo. Se oli ihan mukavaa, se oli ajaa, mutta kun ei ollut tosiaan niitä... No sanotaan, että oli ehkä 0,5 niin kuin talvirengasta. Tai kun meillähän kävi sillä, että kun meidän toinen etupyörä niin matkalla sinne radalle, niin tyhjeni ihan valla, niin sitten löytyi onneksi ihan semmoinen vararengas siitä, mikä oli malli ja kesä. Elikkä meillä oli niin kuin oikea etupyörä oli ainut talvirengas, mikä meillä oli siellä. Ja sitten me saatiin vähän, kun me tehtiin muutoksia autoon just ennen kisaa, niin me saatiin lähtöruuturangaistus, niin me lähdettiin sitten viimeiseltä paikalta. Mutta joo, noi hommat jatkuu. Ensi viikonloppuna. Missä ne olikaan? Mouhijärvellä. Mouhijärvellä ne jatkuu ja sinne lähdetään tuolla Nissanilla, millä minä ja Miika ajettiin. Ja siellä alkoi vähän vetarit koliseen jollain toiseksi viimeisellä kierroksella, niin pitää niitä katsoa. Ja sitten pitää hommata ne vanteet, että saadaan ne meidän oikeat renkaat alle, ettei tarvitse ajaa enää niillä kesärenkailla. Ihan nättiä touhua oli kyllä niin kauan kuin sitä kesti. Eihän tuolla E30 siis niinku... Mitähän sillä ei siellä tehnyt? Aika liukas. No sekin johtui, meillä oli ihan paskat renkaat siinä. No niin muutenkin, kun kaikki oli etuvetoja, niin jokainen tietää, että mitenkä siinä käy. Mm. Ja että oli kyllä ihan kivaa noinkin. Mutta on varmaan kivempaa vielä ensi viikolla, kun renkaat kunnossa. Kai se siitä sitten. Mm. Ei mitään. Lähdetään kattoon ensi viikon loppuun. Nähdään seuraavassa videossa. Terveen.